Jussi Kauppi ja My Coach, analyysiä avauserästä 0-2. Classic johtaa täällä Kaukajärvellä. Miten avauserä tilastojen valossa meni? No nyt kotijoukkue on selkeästi unessa tässä pelissä, että esimerkiksi eilen oli paljon parempi lähtöpeli ja nyt täytyy kopista hakea sit uusi vauhti ja uusi alku. Nyt ei olla ollenkaan niin kuin pelin ytimessä. Mitkä ne keskeiset erot eiliseen ovat? Eilen saatiin myös pallohallintaa ja sitten täytyy toivoa, että nuo erotuomarit myös heräisi jossain vaiheessa viheltämään, että yksi kappale rankkareita ja yksi jäi tuosta ensimmäisestä erästä viheltämättä, että katsotaan, josko herättäisi myös sillä osastolla. No löytyykö onnistujia avauserässä KV-leiristä? Vaikka kaksi tulikin tuosta omiin, niin kyllä meillä puolustus pelaa nyt ihan ok, että siellä nyt unohtui toi peittopeli sitten lähinnä laita hyökkääjiltä laukauksissa ja sitten tietysti se toinen maali siinä, anteeksi ensimmäinen maali oli, niin ei onnistuttu puhdistelemaan sitä oman maali edustaan, mutta muuten ihan toi oma puolustuspeli sujuu ihan ok, mutta nyt hyökkäyspeli pitää saada käyntiin. Jussi Kauppi ja My Coach, kakkoserä Classicille 0-4. Oliko se tilastollisesti yhtä paha kuin mitä numerot esittävät ja miltä se tänne näytti? No joo, kyllä se melkein oli, että kyllä tilanne tällä hetkellä pitäisi olla 1-5 tuolla tulostaululla, eli suurin piirtein se on sama mikä onkin. Edelleenkään ei saada omaa hyökkäyspeliä kunnolla käyntiin ja sitten virheitä tulee myös omissa. Ja totta kai siinä on myös vastustajan niin kuin hyvyyttä. Kyllä kakkoserä oli selkeästi askel parempaan, että pikkuhiljaa. Ja katsotaan, mihin sitten kolmannessa pystytään. Toinen puolivälierä ottelu KV:n ja Classicin välillä pelattu. Lukemat Kaukajärvellä 1-10 Classicille. Jussi Kauppi ja My Coach, mitäs näin? No nyt oli kotijoukkueen puhti jäänyt kyllä eiliselle Tampere-areenalle. Eli vaikka tuossa viimeisessä erässä vähän pistettiin sitten jalalla liikkeelle, niin ei kuitenkaan siinäkään juuri saatu mitään sitten tuloksellisesti aikaisesti, niin kuin tuo tulostalo näyttää tuolla. Oliko puhki ollut enemmän fyysistä vai henkistä sorttia? No kyllä siinä varmaan molempia oli sitten. Tänään ei päästy missään vaiheessa kunnolla pelille. Onko jotakin hyvää KV:n otteissa? Ei, kyllä nyt kannattaa katseet kääntää vaan eteenpäin, että seuraava peli on sitten se, johon keskitytään ja tämä jätetään omaan arvoonsa nyt. No entä pelaajatasolla? No joo, silloin kun numerot on tuollaiset niin kuin taululla nyt on, niin kyllä se on silloin tietää, että yksikään pelaaja ei hirveän tyytyväinen voi myöskään olla omaan suorittamiseensa. Joukkue ei nyt vaan kyennyt vastaamaan tuohon haasteeseen, joka tänään oli kentällä. Tiedetään, että pystytään parempaan ja sitten täytyy tehdä vaan oikeita asioita oikein jatkossa. No jos tämä laitetaan tämä ottelu asteikolla sitten Classicin hyvyys, KV:n heikkous, niin mihin se sijoittuu? Jos kotijoukkueen suoritusta arvioidaan, niin tämä oli heikkoa tekemistä. Että totta kai peli on aina vastustajaa vastaan, mutta niin kuin aina pelissä niin kannattaa keskittyä siihen omaan tekemiseen. Ja tänään se ei ollut lähellekään sitä tasoa, mitä se pitäisi olla tässä puolivälierä sarjassa.